Mä näen. Sut ja ihan kaiken. Oot sä tosissas? Joo. Sä oot paljon kauniimpi kuin mä muistin. Et oo kyllä sinäkään yhtään muuttunut. Hei, me lähdetään nyt sairaalaan. Ne saa tarkastaa, että sulla on kaikki ok. No ei vois olla paremmin. No silti. Sä haluat kiertää maailmaa ja matkustaa milloin minnekin. Sun veri vetää. Mut mä en halua mitään muuta niin paljon kuin olla aloilla. Ja täällä mulla on siihen mahdollisuus. Huomattakaa siitä, että mun elämä on täällä ja läheisin. Isä. Mä rakastan sua valtavasti. Mutta mä en pysty tarjoamaan sulle sellaista, mikä tekisi sut onnelliseksi. Enkä mä voi jäädä tänne, vaan pitääkseni sut onnellisena. Mitä me sit tehdään? Ei kai tässä ole kuin yksi vaihtoehto. Niin ja se kemian maikka. Jäätävä. No tajut varmaan, miksi sitä kutsutaan hapoksi. No, ei ole opettajien lempinimet kehittynyt mun ajoista. Sä oot ihan vissiin hyvin sitten sopeutunut uuteen kouluun. Joo. Mitä nyt? Pari myöhästymistä tuli heti. No, pari kuuluu asiaa. Se oli mun syy. Mä halusin näyttää mestan koulumatkan. Kiva, että teistä on tullut noin läheisiä, vaikka ootte vähän niinku sisaruksia. Varo kuitenkin. Toi osaa olla aika ärsyttävää. Itse oot. Mä en sitä tee mitään katoamistemppuja. No, ihan kiva, että sä oot kuitenkin taas siinä. No, mites mutsin ruokapaton ääressä sujuu? No mitäs sinne? Tiskaa ja tarjoilee ja auta nullaa tekee ristikoita ja mitä se nyt ikinä pyytääkään. Kari. Eikä se nyt ihan noin paha. Ei oo. Mut tuuppa käymään, kun Gunnar on yökylässä. Ainakin sulla on katto pään päällä. Niin. Josta mä maksan olemalla juoksupoikana 24/7. No jollahan sun pitää asumisessa maksaa, ennen kuin löydät duunia. Yritä kestää. Mitä sä säälit? Jätkä on asunut mutsin luona tuskin viikkoa. Mä kuulen jouduin kestämään sitä vuosikymmeniä. Voi sua parkaa. No nyt kuulostaa paremmalta. No niin, hyvä, että jollain menee hyvin. Mutta ei huolta. Kyllä mä Ullan käskytystä kestän. Ihan vaikka vaan sen vuoksi, että teidän ei tarvitse tapella mun takia enää.
Mitä se neurokirurgi sanoi? On aika paljon lääkärijargonia. Mutta aivot on aika monimutkainen juttu. Ilmeisesti se isku aiheutti mun vaurioalueelle tai sellaista, että mun näkö palautuu. Musta tuntuu, että mä sain mun elämän takaisin. Eli toi on siis pysyvä. No niin kai. Kun ei tuu uutta iskua takaraivoa. Et pitää pysyä kaukana sun faijasta. Niin ja musta. Tää meidän juttu on nyt ohi. Alissa, mikä nyt tuli? Isä, eikö sun pitäisi olla kohta jo lentokentällä? Mä en lähde minnekään. Mitä tapahtuu? Sun isäs meinas möhliä taas kaiken rakkauden tähden. Kun minä ja Liisa me halutaan elämältä ihan eri asioita. Ja jos mä olisin lähtenyt sen mukaan, mä olisin tehnyt vaan meidät molemmat onnettomiksi. Tekö ero sitten? Taas kerran mä joudun jättämään naisen, jota mä rakastan. Tai rakastan. Mutta tässä nyt ei kerta kaikkiaan ollut muuta vaihtoehtoa. No sit sä teit oikein, vaikka ei se varmasti helppoa ollutkaan. Olisi luullut, että munkin kokemuksella on jo turtunut eroihin. Kattia kanssa. Aloitetaan perusasioista. Nälkäisenä kaikki tuntuu aina pahemmalta kuin onkaan. Mihinkä mä joutuisinkaan ilman tollaista poikaa? Jäähän sun elämään monia hyviäkin asioita. Sähän oot ollut tosi innoissa siitä kaupasta. Tarkoitat sä, että mun pitäisi avata se? No mikä sua nyt estääkään? No ei mikään. Vaikka tokkopa sekään auttaa mua unohtamaan Liisaa. Lindalla ja Karille menee paremmin kuin hyvin. Koska sä et pystynyt hyödyntämään niiden riitaa. Linda täytyy jättää se mies. Mä yritin parhaani. Ja yritän jatkossakin. Sä olit jo luikerellut niiden kotiin niin kuin käärme paratiisiin. Ja silti sä menet ja sössit kaiken. Kari pääsi yllättämään mut. Mä en tajunnut, että sitä voisi olla vastusta. Entäs Viola tai se Benjamin? Voiko niitä jotenkin hyödyntää? Violaa ei sotketa tähän. Siitä päätän minä. Mä näen kaikkialle. Mä näen sun jokaisen harha-askeleen. Katso nyt tarkkaan, mille polulle sä lähdet. Helvettiin on monta tietä. Armo on vain yksi. Mä en tiedä, mitä mä voin enää tehdä. Linda ja Kari on onnellisempia kuin koskaan. Jumalattoman ilo kestää vain hetken. Rienaajan onni on pian ohi. Erota ne kaksi toisistaan. Keinolla millä hyvänsä. Arvaa mitä? Sunkaan kaikki jotenkin paljon siistimpää kuin muiden. Kielletty hedelmää sillä. Mitä sä luulet, että tapahtuisi, jos joku muu saisi tietää tästä?